Minä olen Peter ja minulla on afasia. No esimerkiksi tätä lukeminen, se pitää olla selkeä kieli. Se pitää olla loogiskuus ja mielekäinen aihe. Sillä tulee hyvä. Ja yksi on mikä toinen juttu, että tämä on hyvin vaan tällä. Minulla on tämmöinen, niin puhutellaan näin. En pidä ollenkaan sen takia, että en näke ihminen. Se on, laittaa tämmöinen, niin tuntuu, että en, se on hyvä vaikea. Mä en, et, pitää, että näkee. Se on hyvin tarkka minulla. Ja sen takia puhua tavalla on vaikea. No esimerkiksi kun istutaan bridgeä. Sipite on 4H pitkään, niin se joskus tulee liikaa. Se on liikaa. Esimerkiksi paljon ihmisiä on tämmöistä taustan ääniä koko ajan. Sä et ymmärrä ollenkaan. Se on niin vähän niin kuin ruotsi tuntuu vähän niin kuin tanskaa. Hyvin vaikea. Mutta uudestaan ja uudestaan, niin sitten ymmärrän. Afasia-kortti, se on hyvin tärkeä. Hyvin tarkka. Nimittäin kun mä käyn jossain täällä, niin mä sitten sanon, minä haluan tämmöinen juttu ja tämmöinen musta. Te ette ymmärtää, että minä tämä. Sitten se tulee. Mutta jos ei elämä tämmöistä ole ja se on poissa, sillä ne ihmiset luulee, että se on tullut liikaa. Ja siellä on ulos. No esimerkiksi minulla vaikka 50 kilometriä hiihto. Se on milloin pieni juttu minulla. Mutta tämä haastatella, se on vaikea, hyvin vaikea minulla, mutta se on kuitenkin kiva.